mä voitin Oscar. Mä oon niin onnellinen. I wanna thank you all my family and God. Thank you. This is my best day forever. Minkäs helkkari Oscarin? Odota, katsotaas. Best grandparents. Joo, mä laitan sen tänne mun Oscar-hyllylle, koska mullahan näitä onkin jo tässä. Herranen aika, onks sä mukaan näin challenge?